yksinäisyys, ja varsinkin nuorissa, ei pelkästään vanhuksissa, yksinäisyyttä niin kuin esiintyy. Korona on jotenkin kiihdyttänyt sitä tavallaan, kun ei ole mitään sosiaalisia tiloja, baareja tai festareita. Nämä kaikki niin kuin vaikuttaa myös siihen yksinäisyyteen. Mutta mitä sä näet? Mutta ennenkin tätä koronaa moni on kokenut yksinäisyyttä. Mitä sun ajatukset tästä on? Mitä pitäisi tehdä? Miten me voidaan niin kuin kaikki yhdessä kamppailla tätä vastaan? Koska se ei ole vaan sellainen asia, että no, toi nyt on asia. Hmm. Vaan se vaikuttaa, kaikki vaikuttaa kaikkiin. Joo, kaikki vaikuttaa kaikkiin ja on samaa mieltä. Ja yleensä puhutaan tosi paljon vanhusten yksinäisyydestä. Ja se on myös hyvä, että puhutaan, koska sitä on aika paljon. Mutta siihen yleensä helposti siinä keskustelussa myös sivutetaan nuorten yksinäisyyttä, erityisesti nuorten miesten. Ja alle 30-vuotiaiden nuorten keskuudessa esiintyy todella paljon yksinäisyyttä. Moni asuu yksin ja ei ole ehkä välitettävästi sosiaalisia verkostoja. Ja nyt tämmöiset niin kuin karanteenit ja rajoitukset ja korona, kaikki tämmöiset ehkä työttömyys on myös niin kuin ensisijaisesti niin kuin lisännyt monien niin kuin ahdistusta ja yksinäisyyttä ja paha oloa. Siksi on äärimmäisen tärkeää, että on myös meillä toimivat tukiverkostot, jotka pitää ihmistä koppiin silloin, kun ihminen tarvitsee. Esimerkiksi tässä tulee, että pitää olla näitä matalan kynnyksen mielenterveyspalveluita. Ei tarvitse odottaa niin pitkään, että tilanne on niin paha, vaan silloin, kun heti ei jaksa, on hyvä, että on tämmöisiä niin kuin ilman ajanvarauksia, voi aina käydä jossain keskustelussa ammattilaisten kanssa omasta jaksamisesta, mielenterveydestä, koska tosiaan mielenterveys on sellainen asia, josta pitää huolta. Meillä Suomessa moni sairastaa mielenterveyttä ja moni jää työkyvyttömyyseläkkeelle hyvin myös nuorena mielenterveyden takia. Ja se on sellainen asia, joka on ehkä tällä hetkellä Suomen ehkä yleisimpiä, niin kuin, jotka tavallaan niin kuin aiheuttaa myös yhteiskunnalle paljon isoja kuluja. Mutta myös me säästetään niin kuin ihmishenkiä ja ihmisten terveyttä ja myös yhteiskunnan kuluja, jos me panostetaan siihen myös oikea-aikaisesti ja myös niin kuin matalan kynnyksen mielenterveyspalveluun, niin että ihmisten ei tarvitse mennä pitkiä Kelan niin kuin kuntoutusterapiajaksoja, vaan niin kuin, että on tällaisia pienimuotoisia tukia, jotka on tarjolla. Mitä tulee myös niin kuin yksinäisyyteen, tietenkin on myös tärkeä sillä, että myös niin kuin tämmöinen yhteisön solidaarisuus, ja että jos sä tiedät, että sulla on ystävä, joka asuu yksin, tietenkin me ollaan kaikki kiireellisiä, mutta että muistetaan ja kysytään, soitetaan, laitetaan viestiä, että mitä kuuluu, ja jos on mahdollista, että käyt moikkaamassa tai käyt kahvilla, että no kaikki pienet niin kuin eleet on myös äärimmäisen tärkeitä. Se on myös niin kuin jotenkin tämä some, että se antaa sellaisen kuvan. Että sulla on kaikki hyvin. Joo, ja silleen, niin kuin, että mä saatan miettiä mun ystävää, joka asuu yksin. Mä oon silleen, että no mä käyn katsoa sen some-fiidiä. Mä oon silleen, että sillä on kaikki hyvin. Tiedätkö, miksi mun tarvitsisi, niin kuin, ehkä mä häiritsen häntä, jos mä soitan hänelle. Joo. Ja sitten toinen henkilö ajattelee samalla tavalla musta. Mm. Ja sitten niin kuin, me kummatkin ollaan yksin. No, tiedätkö, niin kuin tommoinen tietynlainen, somen just se ongelma on siinä, että sä et näe sitä ihmistä siinä. Mm. Koska jos mä näkisin sen kaverin kadulla, niin voi olla, että se olisi tosi silleen, niin kuin, että hei, no minne sä meet tästä? Mm. No mä en mene minnekään. No mennäänkö kahville? Okei, mennään kahville. Sitten me ollaan siellä tuntikausia. No kyllä se täytyy sanoa itsekin, kun olen jonkin verran somevaikuttajana ja olen paljon... Sulla se checkmark, mä oon kateellinen, mä haluun sen kanssa. Niin, mä oon tämmöisen niin kuin myös jonkinlainen niin kuin somevaikuttaja. Tulee myös niin kuin itselle sellaisia niin kuin tilanteita, että joudun monesti kysymään itseltäni, olenko nyt täysin oma itseni, olenko tässä nyt antamassa ihmisille vääränlaisen kuvan, että mulla on kaikki hyvin, vai onko mulla uskallusta sanoa nyt julkaista vaikka joku perus random story, jossa kerron, että mulla on nyt kaikki ei hyvin. Tai olla vaikka postaamatta mitään, vaikka viikon. Että tavallaan, niin kuin, kuten sanoit, niin some ei ole aina se todellisuus. Mm-hmm. Mutta on äärimmäisen tärkeä, että on ihmisiä, jotka soittaa sulle, kysyy,
mitä kuuluu. Ja tässä nyt koronan aikana ja tämä vuosi ei ollut varmaan myös, millä kaikilla oli haasteita, että tämä ei ollut mikään helppo vuosi. Ei. Ja mulle henkilökohtaisesti tässä tämä vuosi on ollut hyvin opettavainen sillä tavalla, että mulla on ollut henkilökohtaisessa elämässä paljon niin kuin haastavia tilanteita ja myös mielenterveyden kanssa on ollut paljon haasteita, niin on auttanut tosi paljon, että on ollut ystäviä, jotka on aina soittaneet mulle, että mitä kuuluu ja sitten aina siihen aina avautuu ja sitten aina kun sanoin, että joo, sori, että mulla on tässä nämä samat tarinat toistuu aina ja aina avautun sulle. Aina sanoin, että ei mitään sulla, tämä on hyvä, että sä oot nyt sanonut ja mä oon mulla on ihan sama fiilis, että kokeet on vaivaksi toiselle niin, ihmiselle. Niin, että sillä sellainen tulee, se on normaali, että tulee se minun olo, että nyt että mä ehkä vaivaa, mutta mä uskon, että ystävät on kuitenkin, niin kuin, tosi ystävät on sellaisia vähän niin kuin perhe, että sä oot koskaan heille vaivaa ja niillä on aina aikaa kuunnella. Ihmisten, siis meidän murheita ja huolia. Ja mun ystävät on mulle todella tärkeitä ja mulle niinku tukiverkostoja. Ja on sellaisia ihmisiä, että mä niinku on täysin oma itseni heille ja avaudun ja kerron niinku erilaisista niinku huolista. Ja ne on sellaisia, jotka myös rohkaisia aina. Että jokaisella ihmisellä pitää olla ystävä, joka on sellainen aina valmis kuuntelemaan ja rohkaisee. Ja tosiaan asia on se, että monilla ei ole sellainen ystävä tai sellainen ihminen omassa elämässä. Ja niitä on aika paljon meidän yhteiskunnassa. Mutta se lähtee myös niinku, se rohkeus itsensä kanssa, koska vaikka sulla olisi kuinka hyvät ystävät ja kaikki olisi kuinka hyvin, jos sä et itse niinku, yritä edes sitä 1%, mutta vähän se yrittää se, olla se rohkaisu soittaa, olla se rohkaisu tehdä asioita, mennä ulos tai pyytää apua, niin ne on tosi rohkeita asioita. Niin. Mutta kyllä täytyy myös sanoa silloin, kun on tämmöisiä mielenterveyden kanssa haasteita tai muutenkin elämässä ei ole kaikki hyvin, silloin myös avun pyytäminen on tosi vaikeaa. Tosi vaikea, se on todella niin kuin korkea kynnys. Ja mun mielestä on myös hyvä, että myös ympyröimä ystävät ja sun verkostot huomaa, että sä et ole enää se oma itsesi, että sulla on että sä oot muuttunut tai että tarvit apua. Ja onneksi nyt on esimerkiksi Mieli ry:n tämä chatti, että jos ei ole muita tukiverkostoja, siellä on ammattilaisia, että matalalla kynnyksellä ympäri vuorokauden, mihin aina voi kirjoittaa ja kysyä, ja jos mieltä askarruttaa jotain.